isossa autossa varmaan etutilat riittää hyvin, mutta porosperän korissa niin kiinnostaa tietysti takapenkki ja takana pääntila. No onhan se pienempi se päätila kuin farmarissa, kun siinä on se pitkään jatkuva katto. Polvitilathan tässä riittää oikein hyvin ja kahdelle, se on luksusluokan tilat, mutta mä oon semmoinen 190 senttiä pitkä, niin pakko sanoa, että kyllä se pää osuu siihen kattoon, kun istuu silleen rennosti. Tilava auto joka tapauksessa, niin sanottua taksiluokkaa. No mitäs toi sisustus, onko tässä semmoinen Volkswagenille tyypillinen aika spartalainen kojalauta? No osittain on osittain eri. Mittaristo on hyvin perusmallia, mutta se ratti, mä taisin laskea siitä 18 eri nappia ja sitten sen lisäksi vielä tuo normaali torvi. Et ihan äkkiä kun lähdet ajamaan, niin et sä kyllä opi ollenkaan ajotietokonetta käyttämään sitten vakionopeussäädintä ja sitten vielä toi, mitä siinä, mä en jaksa muistaa, se on hyvin vaikea juttu. No mitäs toi varustepuoli, tämä edustaa kuitenkin tämmöistä niin sanottua perustasoa? No. Kyllä tämä niin kuin järkevälle ihmiselle riittää. Toki voi keskustella kaikista yksityiskohdista, kuten nahkaverhoilusta ja just siitä DSG-vaihteistosta, mutta tämä on hienosti varusteltu ja oikein toimiva paketti. Mites porasperämallissa tuo tavaratila? No sehän nyt ei ole ehkä niin käytännön kuin kaikki haluaisit. Siinä on aikamoinen nostokynnys, sit se on aika lavea, sä likaat itses, kun sä meet sinne ihan taakse asti. Ja jos sitä monikäyttöä, onhan tässä toki kaatuva takaserkänoja, mutta kun se kaadetaan, niin siinä on aikamoinen kynnys. Mutta taas, kun ostaa sedanin, tällaisen saa. Tässä on erillinen tavaratila, joka on sinänsä hyvä piirre. Ei ne tavarat pyöri siellä matkustamassa.